olen voinut nähdä, sehän on tämän esityksen nimi. Mutta autatteko meitä etsimään sitä? Joo, mutta ensin meidän täytyy kertoa, mistä tämä kaikki sai alkunsa. Aivan oikein. Orkesteri, olkaa hyvä. Meillä oli oma somapuoti pienessä ihanassa kylässä Jumen rannalla. Tuntui, että aurinko paistoi aina ja tuuli heilutteli heinänkorsia. Tuulihattu leipomossa me herrattiin kahvit ja vaihdettiin kuulumiset. Sanottiin, että leivoksissamme oli mukana hyvää tuulta. Elämä oli leppoisaa. Kunnes eräänä lämpimänä toukokuun päivänä tuuli muutti äkisti suuntaa ja alkoi puhaltaa oudon voimakkaasti. Rosina sitoi esilinnan nyörit tiukemmin yhteen, mutta minun päässäni pyörivät uudet tuulet. Kyllä alkoi tuntua oudon pieneltä. Sitten tuuli alkoi voimistua. Se vinkui yhä kovemmaa ja kovemmaa ja repi irti leipomamme katon. Tuuli lennätti kaikki tavarat taivaan tuuliin. Keittiötarvikkeet, kattilat, kauhat ja isoäidin hopeinen lusikka. Ei auttanut muuta kuin lähteä etsimään tavaroita. Voi mikä onnettomuus! Mikä onni onnettomuudessa? Tarjoutui mahdollisuus lähteä seikkailuun. Hyvää päivää. Oho, teitähän on paljon. Kiva nähdä näin paljon uusia asiakkaita tässä minun leipomassani. Minä olen mestarin leipuri Vesuvio. Ja tässä on minun oikea käteni, apurini. Aito toskanalainen pitkä pitkä karvainen keittiörot. Aseto. Lepo. Aseto. No. Tulin vaan muistuttamaan, että muistakaa äänestää minua, mestarileipuri Vesuviota, voittoon hopeisen lusikan kakkukilpailussa nimittäin. Vesuvio, Vesuvio on numero yksi. Vesuvio, tule herkuilla yllänne yksi. Ja matka jatkuu. Mutta mitä jos sitä isoäidin hopeista lusikkaa ei löydykään? Tuossa taitaa mennä joku joki. Se on kulkenut suvussamme ties kuinka kauan. Pääseekö tuosta kohtaa kauan? Vai hopeisella lusikalla voi mitata kakkukuorotuksen sokerin määrän tarkasti? Tuossa! Missä? Tuossa on seuraava risteys. Kuinka tässä oikein käy? Rosina, ei olisi kiva lähteä nähdä vähän maailmaa? Se, joka elää, se näkee, mutta se, joka matkustaa, näkee paljon enemmän. Juuri kärki! Puhdas järki! Kyllä puhdas! Ja puhdas aivan varma, aivan vaan!
sieltä. No ei kun jalasta. En vaan. Katso kuuta yllä järven valla vielä se kuskutaan. Tantu hetki lähtevät kevillä yhdelli keittäkään. Tuuli hattu ja tuleilus kaikki pääse laittamaan. Rompa kuuta tässä maailmassa maailmalle paistamaan. Katso kuuta nopeaa. Tuo siltä kuljaa. Tentustamme kaikki kansan kuulataan. Tanskalaiset herppu suutkin huutaa olla olla. Mamma mia, mamma mia, kappe hopeainen, mamma mia, mamma mia, maailmalle paistamaan. Frikki, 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 mamma mia, tuo heti tee! Frikki, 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 mamma mia. Ja kreinikunnan kokkineuvoston puheenjohtajaksi. Minä pääsen lehtien etusivuille ja... Miksipä se ei? Varsin elegantti ja interessanttia, mutta back to business. Purkkis auki. No helppoa se oli avata, kun minä olin ensin löysyttänyt sen. Kun saa uuden titteelin, kokkiparoniksikin.
sinne Kreikasta poisiin. Vesuvion paistikkaan, kansa huutaa kumaltaa. Valtava nainen saan. Valtava nainen saan. Niin saan. Kun minä voitan kilpailun, pidän alaisille koskettavan, mutta nöyrän puheen. Menee näin. Määrään kaikista kokkia keittiöllä leipumispaistumissa maustamissäännöistä ja direktiiveistä sekä kokkihallinnon hallitun rakennemuutoksen läpiviennin vuositasolla, viikkotasolla, ylätasolla, alatasolla, välitasolla, mennen tulen ja palaksi. Sekä vispilöiden kierteen, kaarteen, massat ja materiaalit, lusikoiden pituuden, paksuuden, leveyden ja letkeyden, reikäkauhojen, reikien, koot, kehät ja tiheydet suhteessa varren käyryyteen. Sanani tulee sanomaan myös kullapeltien pinta-ala suosituksissa suurissa ja keskisuurissa leipomoissa, ottaen huomioon alan tarpeet maanlaajuisesti ja vuositasolla, mukaan lukien menu, revy, fondue ja keittolevy-asia. Minusta tulee asiantuntija, jonka mielipidettä kysytään asiassa kuin asiassa. Ja mestari Vesuvio, mitä mieltä on tästä tai tuosta tai tästä? Ja koko suku tietää, että minä olen jotain. Tun! Tässä on tyhjät pyssyt, voiko olla sulle selvää tämän parempaa? Me
Mitä? Minne ne häipyy? Kello on jo 5, eikä minun pullani ole vielä valmiit. Mitä? Aha, munapelu. Voi ei. Digimusti kuin pata ässi. Mitä minä nytten? Ei näitä voi kilpailuun lähettää. Mitä syntyy? Jättivät johtolanne. Maistetaan. Tämähän maistuu aivan karvasmantelilta. Sietämättömän hyvä. Mutta ei taikina ilman kakkoa. Aikomatka ne ötökät osallistua kakkukilpailuun. Se minun on estettävä. Tulkaa esiin, turjakkeet! Nyt siis on tiedon remonto.
ja... Huomioon meni noin, viisellä tekisin rahoin. Katsos palveli ja puhua, eikä tehdä meitä puhua. Viljan tukin taito, ei kai kestä haastajaa. Vesuvio vastustaa ja yksi kerralla nyt saa. Painot leipurilla on nyt teidän alella kaistaa. Sinä kans! Voi ei! Kohta on pakko lähettää kilpailupulle, mutta en minä näitä voi lähettää. Mitä minä nyt? Kuka täällä? Kuka kohtaa? Thomas!
Minä hoidin tämän erän, mutta sinä et osaa tehdä kurkusta. Totta kai osaan. Et osaa. No vaikka ilman reseptiä. Et osaa. Ja silmä kiinni. Et osaa. Lyödäänkö me? No lyödään me. Hei! Minulla on hyvä idea. Kainen suu kiinni. Kokki kokenut aina aikaa. Aina hyvä joku laittaa. Ota siitä tämä voita. Riivoin tenevuksi noita. Uunin lämpökki ja nouse. Muista suokert ja lausket. Aina oikein. On mulla toiset leineet. Viivot tee paljon suolaa. Kohta itsekin jo huomaan, kuinka herkut paistetaan. Kuinka herkut, kuinka herkut paistetaan. Sika kova tasa, kuinka tekee kiva väliä. Älä katso siko hata, siko hovi hovi älä. Sika kova tasa, kuinka tekee kova väliä. Älä katso siko hata, siko hovi hovi älä. Tässä kaikki kohdallaan. Tässä kaikki kohdallaan. Sitten seuraa vauhtikortti. Koko puuhan. Kas tässä. Ja tässä. Jotta viikön tuota miehen. Sitten seuraa. Katso tarkkaan. Kaksi näitä. Kolme tai neljä. Kolme tai neljä. Kaksi. Kolme. Kaksi, kolme, kuinka, neljä, hölmö, pelle. Meillä on kivakaisi kattoa. Niistä tämä vähän lastaa. Minä sekä lähden pelaa olla, jopa soli tappiala. Tämä on päivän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 
Thank you.
Katsokaa! Haluan nyt pääsyt etusivulle! Näytät oikein edustavalta siinä. Täällä sanotaan. Hopeinen lusikka. Kilpailu. Kiitokset kaikille hopeinen lusikka leipomuskilpailuun osallistuneille. Maisteltavaksi saapui leiponnaisia ympäri maata. Tiukan kisan voitti kermakirsikkakakku, jonka valmisti taiturimainen kolmen kokin ryhmä Petrilo ja Rosina Pata sekä herra Vesukka. Pariskunta Pata lähtee palkintomatkalle Pariisiin ja herra Vesuvio astuu palkintovirkansa kokkineuvoston puheenjohtajaksi. Kiitos. Nyt juhlitaan! Katso kuuhimaille asti järven yllä naulantaa. Tiukka kokki kilpa jossain, yksi meistä taitavasti koristeita heittelee. Toinen kerma vahto pilven kilpa kesälomaa teille kaikille. Moi moi! Moi. Moi. Moi.